Morjesta pöytään! Todella pitkästä aikaan. Se olisi taas Apassille haaste. Meinaan viimeksi varmaan kuvattiin marraskuun puolessa välissä tai siinä, jossain siinä tienoilla. Ja edellinen haaste, mikä mulle oli tietenkin tämä American Horror Project Vol. 1. Ja nyt Ville sitten tunki mulle käteen tämän Vol. 2. Kyseinen boksi hän pitää sisällään Dream No Evil, Dark August ja The Childin. Dream No Evil. Tämä on valmistunut vuonna 1970 ja kyseisen leffan ohjas mies nimeltä John Haynes. Häneltä tuli myöhemmin tämmönen todella mainio tissi kautta pimppikomedia nimeltä Up Yours, joka valmistui vuonna 1979. Ja mä ihan oikeasti suosittelen sitä, että jos pitää näistä porkishenkisistä elokuvista, niin tämä on sinua varten, joten katsokaa Up Yours. Tässä elokuvassa on semmonen, että aletaan seuraa semmoista pientä tyttöä nimeltä Grace. Ja ollaan jo ihan orpokodissa asti ja aletaan hänen elämää seuraamaan. Miten hän vartoo, miten hänen elämä jatkuu siitä. Hän näkee hirveästi kauheasti painajaisista omasta isästään ja haluaa kauheasti nähdä hänet. Että hänellä koko ajan päämääränä on aina ollut se, että hän haluaa tavata isänsä. Hän sitten samalla siinä näytetään sitä matkaa hänen sinne isän luo, hän törmää sitten hulluun saarnaajaan, joka tekee hänestä jonkun ihmeellisen trapetsitaiteilijan. Ja siinä sitten pikkuhiljaa aletaan saamaan selville, että tämä Mimmi on oikeasti aika pahastikin päävikainen. Ja alkaa sitten pikkuhiljaa selviään, että hänen isä, hän löytää isänsä, mutta aletaan kuitenkin miettimään, että onko hänen isä sitten oikeastaan todellista. Tai onko hänen isä oikeasti todellinen. Mä en halua spoilata, katsokaa. Mä väitän, että tänä päivänä tämän tyylisiä leffoja tehdään oikeasti ihan helvetisti. Yksi semmonen. Eli siis missä vähän niin kuin aletaan leikkiin tämän mielen kanssa, näkeekö tämä ihminen oikeasti, mitä tässä leffassa tapahtuu vai kuvitteleeko se vaan siitä. Tässä elokuvassa on myöskin todella vahva psykoviba. Meinaan aika saman näköistä seutua ja sitten itse asiassa ei se juonikaan niin kauheasti edes poikkea tästä Dream No Evilin juonesta, kun alkaa miettiä ihan järjen kanssa. Omasta mielestäni kyseessä oli hyvä elokuva, kun ottaa huomioon, että budjettia taisi olla todellakin alle 100 000, jos mä oikein ymmärsin. Ja näyttely oli oikeasti aika sujuvaa, tykkäsin siitäkin. Ja ainoa, mikä tässä elokuvassa oikeastaan pahin miinus, on se, että koreen olisi voinut panostaa lisää. Sitä oli tässä vähän, mutta oikeasti tosi vähän. Jos tässä olisi kunnolla panostettu koreen, olisi lyönyt oikeasti hyvät arvosalat tänne. Mutta mä ajattelin ne tähdet nyt kuitenkin jakaa, ja tähtiä tulee 2,5 kappaletta. Korea olisi ollut kohillaan, olisin antanut 3,5/4 tähteä. Elokuva oli oikeasti todella mielenkiintoinen, ja oli kiva nähdä, että kun 70-luvulla tehdään semmoista kunnon UG/ independent-elokuvaa, ja minkä näköisiä ne on, ja mitä ne siihen aikaan on tehty, niin oli oikeasti miellyttävää katsoa, ja mulle jäi hyvä maku siitä. Joten 2,5 tähteä suosittelen. Ja siirrytäänkin sitten seuraavaan elokuvaan nimeltä Dark August. Kyseinen leffa valmistui 1976. Villellä on täällä semmoinen suomi-versiokin. Ilmeisesti jonkinnäköistä arvoakin pitäisi olla. Aletas käymään sitten vähän juonta läpi. Oliko se nyt, mikä sen Saul DeVito-niminen jätkä ajaa? Huomaamattomassa ja vahingossa ajaa semmoisen pikkutytön kuoliaaksi ja pikkutytön vaari sattuu olemaan pahemman luokan okkultisti ja pistääkin sitten pahemman luokan mustan makian tai jätkän yllä. Alkaakin sitten pikkuhiljaa vainoharhat ottaa vallan ja kaiken maailman elukat käy sen kimppu, ihmiset tuijottaa sitä, ahdistuskohtauksia alkaa tuleen ja blää ja siinä se Aika niin kuin pikaisesti tuo juoni vähän oli niin kuin kerrottu. Mitä mieltä mä nyt olin itse elokuvasta? No, vittu kun se meni, oli sit kuitenkin semmoista haahuilua. Se oli oikeasti tosi loistava se ensimmäinen 20 minuuttia. Mä olin sillä, että hei vittu, tää on rakennettu tosi hienosti.
Mutta sitten alkoi tulee näitä, vittu, että tämä menikin ihan liian perinteiseksi kauhuksi, eikä sitten niin kuin millään tavalla enää yllättänyt mua. Alkoi sitten jossain kohtaa ihan oikeasti menee niin tylsäksi jopa, että meikälään alkoi, taisi ruveta kokkaan, niin siinä jossain vaiheessa elokuva pyöriään tuolla taustalla ihan silleen, se oli vasta, että meikäläinen ei menettänyt kauheasti mitään. Ja itse elokuvan loppuhan menee sitten niin kaavamaiseksi, että elokuvan arvosana tulee laskemaan sitten sen mukaan. Ja mua ei enää niin kuin elokuvan lopussa suoraan sanottuna kiinnostanut koko leffa enää vitun vertaa. Ja toivoin jo ihan niin kuin aidosti elokuvan loppua. Joten ei siinä mitään. Varmaan kuvittelette, varmaan haluatte arvosanat tietää ja varmaan voitte kuvitella, että ei multa ihan kauheasti irtoa. Joten 1,5 tähteä, ja sekin alkaa olemaan mun mielestä vähän jopa liikaa. Mutta 1,5 tähteä ihan vain senkin takia, että ne on oikeasti jaksanut tehdä tämän elokuvan. Ja multa nousee aina hattu, jos teet paskaa ja varmasti tiedät tekeväs paskaa, mutta kuitenkin teet sitä loppuun asti sydämellä, niin sä tulet saamaan aina multa jonkinnäköisen arvosanan. Ja siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on vuonna 1977 valmistunut The Child. Eli tässä myöskin tämä Suomi VHS. Lyödään se tuonne näkyviin, kun se on niin hieno se kansi. Elokuvan juoni on suht simppeli. Kartanoalueella ilmestyy, oliko se Alice Yan niminen nuori kaunis nainen, joka alkaa vähän niin kuin sisätöksi siellä. Ja aika pian selviää, että Rosaline niminen pieni tyttö on aika erikoinen tapaus. Se on ilmeisesti hänen vanhemmat on joskus murhattu tuolla kartanoalueella ja hän on vähän semmoinen tyyppi, että hän on pistänyt kiroksen koko sen kartanoalueen vään ympärille. Ja sitten alkaa tapahtua jotain ihan ihmeellisiä. Metsissä pyörii jotain ihan ihme porukkaa ja selvää on, että tytöllä on jotain sen asian kanssa tekemistä. No, juoni oli pikaisesti siinä. Mitä tosta nyt pitäisi sanoa? Kyseessä on aika perinteinen, loppujen lopuksi aika perinteinen kummitusleffa, johon sitten lähdettiin vähän sekoittelemaan zombia genrejäkin mukaan, joka oli mun mielestä aika hämmentävää. Siis silleen, että yhtäkkiä kummituselokuvasta tämä muuttuu semmoiseksi niin kuin juoksukauhuksi, eli aletaan taas, että joku ajaa takaa ja seuraavaksi ollaankin päivässä, milloin tulee sellaiset pölyiset zombiat, vitun kömpelöt sellaiset, teidän kimppuun ja sitten jostain kumman syystä ne zompparit muuten kuolee, kun niiltä vetää kurkun auki. Niin, mulla on jotain mennyt ehkä ohi zombigenrestä, mutta mitään uutta ainakaan mun mielestä tää nyt tuonut. Mutta elokuvassa oli oikeasti muutama todella pätevä practical effect. Ja ne zombiat oli mun mielestä aika siististi maskeerattu. Ne oli hyvän näköisiä ne zombiat ja ne oli pelottavan näköisiä kun ne tuli. Mutta se oli oikeasti sitten jossain kohtaa se oli niin huonosti kuvattu, että ne näytti niin vitun kömpelöiltä, että siinä ei ollut enää mun mielestä mitään järkeä. Mutta elokuva oli muutenkin siis, mä vihaan kummituselokuvia, onneksi tämä elokuva sitten muutti kuitenkin sitä suuntaa. Mulle kummituselokuvat ei ole koskaan sanoneet mitään, ne ei ole herättänyt musta minkään näköisiä tuntoja. Joten se oli mun mielestä mukava piristysruiske, että se muuttuikin sitten yhtäkkiä semmoiseksi hirviö kautta zombien kauhuelokuvaksi. Ja no, ei siinä. Ja elokuva oli 77 valmistunut, niin sekin pidän siitä tosiaan, että vanhat independent elokuvat on saanut hienon julkaisumuodon kyllä tämän Amerikan projektin myöten. Joten mä varmaan annan tähtiä tälle ja tähtiä tulee helpot 2 kappaletta. Nämä oli oikeasti ne practical effectit. Oli hienoja, hakattiin kirveellä zombien pää ihan kunnolla lyttyyn ja tämmöstä tykkäsin tosi paljon. Ainoa vaan, että mikä tässä oli just se, että alkupuolisko oli tätä kummitushaahuilua, joten 2 tähteä saa riittää. Joten Ville on nyt hyvää ja tuo sen seuraavan haasteen kehiin. Mä vähän luulen jo tietäväni, mikä siellä on. Ai satana, Yes! Mä oon vittu, mä oon tätä niin halunnut nähdä. Mä olisin periaatteessa voinut ottaa jo ennen
Mutta ihan oikeasti, mulla on nyt viikonlopuksi ihan vitun hyvää tekemistä. No niin. Eli mitä kun sitä niin vähän ennakkoluulut pois ja nautiskelemaan sitten, niin. Koska siinä on kyllä... Kyllä on. Vitun loistavia elokuvia tekee mies siitä. Itse mielenkiinnolla odotan sulta kommentteja tähän... Psykomagi Ahili Art dokumentti. Mä ajattelin, että tehdään sitä semmonen vähän kattavampi pakkaus. Hyvä. Eli tehdään sitä kunnon arvostelu. Se minkä sä nyt teet, mä ottaa YouTubessa tietenkin Videospace-kanavan haltuun ja myös Facebookissa. Ja me nähdään helvetti todella pian. Nyt me päästiin taas viimein kuvaan, joten mä luulen, että materiaalia tulee tosi tiuhaa. Ui. Kiitos teille, me nähdään muuten ensi viikolla. No niin, se on moro.